Mä olin aamulla viemässä tyttären tytärtä päiväkotiin. Mm. Niin ennen kuin me ehditään edes siihen portille, niin siinä on heti joku pilleripetteri kyselemässä, että olisiko mulla myydä speedi. Se oli varmaan sen mielestä, että mä olin sen näköinen, niin kuin mä kantasin ryyniin hivakassa. Se varmaan ajatteli, että se päiväkoti, se on Ranta-aho, joku hillitön huvila ja siellä on parhaillaan käynnissä gangstereiden ottaa skidi päiväksi töihin messiin. Joo.